Tervetuloa jälleen pitkästä aikaa brasilian kielen opetusvideoiden pariin. Tässä osassa 2 harjoittelemme konsonanttien ääntämistä perfektimuotojen avulla. Aloitamme näistä suhuäänteistä, niitä ei onneksi ole ihan yhtä paljon kuin veneessä. Kun äännätte näitä suhuäänteitä, niin käyttäkää mahdollisimman paljon energiaa niiden ääntämiseen. Aloitamme tavallisesta ässästä. Se, olen tullut. Sitten menemme soinnilliseen ässään, joka kirjoitetaan zetalla, mutta sitä ei äännetä kuten suomen sanassa zeppeliini. Tai saksan sanassa zen, vaan se on soinnillinen ässä. Se, olen asunut. Se. Tämä se, jossa on koukku alla, on nimeltään sedilji. Se ääntyy kuten ts. Eli se, olen kertonut. Se. Ja sen vastaavasti soinnillinen vastine d plus z äännetään z. Eli ze, olen kysynyt. Eli nämä kaksi muodostavat parin. Nämä kaksi viimeksi mainittua. Myös seuraavat kaksi muodostavat parin. Eli ch äännetään ch, kuten englannin sanassa cheese. Eli che, olen jäänyt. Vastaavasti sen soinnillinen vastine j äännetään kuten englannin sanassa John. Eli j, olen mennyt. Luettelen vielä nämä kaikki yhteen kertaan. Se, olen tullut. Se, olen asunut. Se, olen kertonut. Se, olen kysynyt. Che, olen jäänyt. Ja j, olen mennyt. Näiden yksikön kolmannen persoonan muodot tähän vielä. Vertailun vuoksi, eli said, hän on tullut. Zaid, hän on asunut. Said, hän on kertonut. Zaid, hän on kysynyt. Shade, hän on jäänyt. Ja wait, hän on mennyt. Eli huomatkaa, se alkaa eri kirjaimella kuin tämä yksikön ensimmäisen persoonan muoto, koska infinitiivi on vaikka, alkaa kaksois vielä. Siirrymme ryhmään dentaalit plus j-ääne. Brasilian kielen dentaalit t ja d, niillä on taipumusta aspiroitua, ja kun aspiroituneen dentaalin jälkeen tulee j-ääni, niin siitä tulee väkisinkin pehmeä, palatalisoitunut abrikaatta. Esimerkiksi ti-vokaalin edellä ollessaan ääntyy ch. Esimerkkinä chiami, olen kuollut. Chiaid, hän on kuollut. Infinitiivi chiama. Vastaavasti di-vokaalin edellä ollessaan ääntyy j, kuten j-kirjain. Tässä yksikön ensimmäisessä persoonassa d, tämä ei käy ilmi, mutta yksikön kolmannessa persoonassa jade, hän on käynyt. Jade. Infinitiivit ovat chiame ja dage. Otetaan seuraavaksi tämä mammutti. Yritän käydä sen läpi mahdollisimman pikaisesti. Nämä niin sanotut tavalliset konsonantit, joissa ei ihmeempiä kommervenkkejä ole, paitsi nuo kaksi viimeistä. B, olen voinut. J, olen käynyt. F, olen tehnyt. Ja G, olen joutunut. Eli G:tä ei koskaan äänetä j, kuten esimerkiksi englannin kielen sanassa gentle. Mutta sitten h äänetään kurkkuhooksi sanan alussa ollessa. Eli he, olen saanut. He. I on niin ikään konsonanttinen silloin, kun se on toisen vokaalin edellä, tosin ei aina. Mutta esimerkiksi tässä tapauksessa j, olen ajatellut. Eli ääntää j. Ihan rehellisen j voitte ääntää siihen alkuun. Vastaavasti l on niin sanottu paksu l, samoin kuin englanninkielisessä well, vivahtaa englannin kaksoisveen, eli way, olen yrittänyt. Way. Me, minulla on ollut. Me, olen luullut. P äänetään hieman aspiroituneena. Pie, olen lähettänyt. R äänetään vastaavasti kurkku r:nä, kuten ranskankielessä he, olen maannut. He. T äänetään aspiroituneena. Che, olen kuullut. Che. V ääntyy kuten Suomessa. V, olen nähnyt. Kaksois-V äänetään kuten englanninkielen th-sanassa ves, eli V, olen myynyt. V, sitä ei koskaan äänetä mitenkään muuten. Vastaavasti th äänetään kuten englannin th-sanassa thank tai thank. Toisin sanoen sitä ei koskaan äänetä kuten tuo edellinen v-ääni. Toisin sanoen V, olen seissyt.
Eli vielä vertailuvuoksi V olen myynyt ja fe olen seissyt. Vertailuvuoksi vielä yksin kolmannen persoonan muodot. Beit, hän on voinut. Feit, hän on tehnyt. Geit, hän on joutunut. Geit, hän on saanut. Eit, hän on ajatellut. Wait, hän on yrittänyt. Might, hänellä on ollut. Might, hän on luullut. Paid, hän on lähettänyt. Geit, hän on maannut. Jade, hän on kuullut. Weid, hän on nähnyt. Weid, hän on myynyt. Ja fight, hän on seissyt. Sitten otetaan näitä harhaanjohtajien ryhmiä. Tämä ei ole poliittista harhaanjohtamista, eikä meillä ole mitään viittauksia mihinkään politiikkaan. Otetaan ensiksi tämä F-ryhmä. Näiden perfektimuotojen ero on pelkästään diftongissa. Eli fight, hän on tehnyt. Fate, hän on ottanut. Ja fate, hän on ollut. Infinitiivit ovat faja, afe ja ame. Vuoksi yksikön ensimmäisen persoonan muodot. Fe, olen tehnyt. Fje, olen ottanut. Huomatkaa, että tämä ensimmäinen i ääntyy jiksi. Jälkimmäinen i on pitkä, eli fje, olen ottanut. Vastaavasti fue, olen ollut. Eli tässä tämän uun voitte ääntää kuten englannin kaksois-v, fue. Seuraava harhaanjohtajien ryhmä on T-ryhmä. Chide, hän on kohdannut. Jade, hän on kuullut. Jade, hän on kulkenut. Ja samannäköinen muoto Jade, hän on lukenut. Infinitiivit ovat chayes, chime, chinchai ja nichai. Näiden kahden viimeisen ero on siinä perfektissä, että jos verbillä on objekti, Jade-sanalla on objekti, se yleensä tarkoittaa, että hän on lukenut. Jos sillä ei ole objektia, niin se yleensä on silloin, että hän on kulkenut. Vertailuvuoksi yksikön ensimmäisen persoonan. Chaye, olen kohdannut. Che, olen kuullut. Chinche, olen kulkenut. Ja meche, olen lukenut. Eli näissä kahdessa viimeisessä kolmannen persoonan muodossa tämän verbin alkutavu on tippunut pois. Eli chinchai, korjaan perfekti pelkkä chide, ja nichai, perfekti pelkkä chide. Seuraava harhaanjohtajien ryhmä on PS-ryhmä. Edelleenkin ero on vain diftongissa. Psaid, hän on tahtonut. Psaid, hän on tiennyt. Ja psaid, hän on ehtinyt. Otetaanpa, oikeastaan kannattaa opetella vielä konjunktiivin pluskonperfektin avulla, jossa tämä merkitys tulee selvimmin eri. Eli psaissa hän olisi tahtonut. Psaisse hän olisi tiennyt ja psaisse hän olisi ehtinyt. Infinitiivit ovat se psai, se ja jepse. Ja vertailuksi vielä yksikön ensimmäiset persoonat tähän. Se pse, olen tahtonut, pse, olen tiennyt ja jepse, olen ehtinyt. Eli yksikön kolmannessa persoonassa on tavuja tippunut sieltä pois, aivan kuten edellisessä ryhmässä. Ja verbillä fese. Perfektissä oleva F on muuttunut P-ksi S:n edellä. Eli on huomattavasti helpompi ääntää PS kuin FS. Seuraava harhaanjohtavien ryhmä on V ja kaksois-V-ryhmä. Wait, hän on nähnyt. Wait, hän on unohtanut. Infinitiivit why ja eve. Sitten tämä kaksois-V-ryhmä Wait, hän on myynyt ja Wait, hän on mennyt. Yksikön ensimmäisen persoonan muodot V, olen nähnyt ja Vje, olen unohtanut. Eli huomatkaa tuosta Vje, olen unohtanut. Ensimmäinen i ääntyy jiksi ja toinen i onkin sitten pitkä, eli Vje. Vastaavasti kaksois-V, V, olen myynyt, eli olkaa tarkkana. Jos äänette sen V-ksi, vi, niin siitä tulee olen nähnyt. Mutta olen mennyt alkaakin jillä, j. Koska tämä kaksois-V äänteenä v on lähinnä d-tä. Ja tämän infinitiivissä olevan yn tilalla on joskus aikaisemmin ollut j, joka äänettiin j. Eli siitä olisi ollut vj, joka olisi helpompi ääntää j.
tuon oon tippuessa pois. Seuraava harhaanjohtajien ryhmä on N-ryhmä, ja I otetaan joskus avuksi. Might, hän on luullut, njäit, hän on katsonut, ja njet, hän on etsinyt. Infinitiivit ovat nime, tjäi ja nje. Vastaavasti yksikön ensimmäisen muodot ovat mi, olen luullut, tjäi, olen katsonut, ja nje, olen etsinyt. Näissä yksikön ensimmäisen persoonan muodossa sidevokaali on tippunut pois, eli tjäi-verbillä se on a ja nje-verbillä se on u. Molemmat ovat tippuneet perfektissä yksikön ensimmäisessä persoonassa pois. Otetaan seuraavaksi S-ryhmä, ja täällä ei ole mitään yhteyksiä tuonne kaupan alalle eikä viittauksia. 3 verbiä. Seme, tulla, ja se, antaa, ja se sai, tuntea. Ja said, hän on tullut, ja niin ikään said, hän on antanut. Samannäköisiä muotoja, mutta näiden ero on jälleen kerran se, että ilman objektia said tarkoittaa yleensä hän on tullut, ja objektin kerran se tarkoittaa hän on antanut. Vastaavasti said, hän on tuntenut. Yksikön ensimmäisen persoonan muodot ovat si, olen tullut, sje, olen antanut, eli huomatkaa taas tämä 2 iin yhdistelmä, ensimmäinen i ääntyy jiksi. Sje, olen antanut, ja swe, olen tuntenut, eli tässä tämän uun voi ääntää ihan reilusti kaksoisveeksi, eli swe. Jätetään nyt perfektit ja harjoitellaan niitä konsonantteja, jotka ääntyvät jiksi. Nämä seuraavat esimerkit ovat infinitiivissä, eli H äänetään jiksi ollessaan vokaalien välissä ja eräiden konsonanttien jälkeen. Esimerkiksi vai, nähdä. Y äänetään aina jiksi tai vokaalin jälkeen iiksi. Esimerkiksi vai, mennä. Myös G ääntyy jiksi vokaalien välissä, mutta ainoastaan painottoman tavun alussa. Esimerkiksi aja, ajatella. Ja kaikissa näissä 3 infinitiivimuodossa on nasalidiftongi. Nasalidifthongista puhuttiin tuolla osassa 1, kun harjoiteltiin vokaalien ääntämistä. Käydään läpi vielä yksi konsonanttiryhmä. Ensiksi C, joka äänetään aina kooksi. Esimerkiksi sanassa äke, opiskella. Sitä ei koskaan äännetä esimerkiksi s-ksi. QU-yhdistelmä ääntyy kuten K plus V, esimerkiksi kaikve, purra, eli sitä ei äännetä kuten englanninkielen sanassa quiet, vaan K plus tavallinen V. NH-yhdistelmä on liudentunut N, kuten portugalin kielessä, esimerkiksi sana tsanjai, katsoa. NG-yhdistelmä äänetään vokaalin edellä, kuten suomen ng-ääne plus G, eli siellä pitää kuulua selvä G. Esimerkiksi kainge, paljastaa. Muulloin se äänetään kuten englanninkielessä sanassa king, eli esimerkiksi sana kain, paljon. Haluan vielä muistuttaa siitä, että kaikki tässä diasarjassa esiintyneet verbit ovat epäsäännöllisiä. Epäsäännöllisiä verbejä on brasilian kielessä rajallinen joukko, ja niilläkin on myös säännöllisiä muotoja, eli kaikki muodot eivät suinkaan ole epäsäännöllisiä, ja suurin osa verbeistä on todellakin säännöllisiä. Haluan lopuksi kiittää teitä siitä, että katselitte tätä videota. Palaamme toivon mukaan asiaan seuraavassa osassa, joka tulee olemaan osa 3. Met u verder, je vnjara framitschem, het samen kennemis SM in as a genre. Bye.